Tervehdys. Mä puhun usein siitä arviointikeskusteluissa ja hoiks-keskusteluissa ja yleensäkin vanhempien tapaamisessa, missä on oppilaita läsnä, niin mä puhun siitä, että kun asetetaan tavoitteita, usein ne tavoitteet on numeraalisia, että vaikkapa kasi tai jotain muuta vastaavaa, ja se ei oikeastaan kerro mitään siitä, että mitä pitäisi tehdä, jotta saavutettaisiin tavoitteita. Paljon parempi on asettaa tavoitteet, että teen joka päivä 5 minuuttia jotain, tai että milloin tekee jonkun asian, tai että kun tekee jonkun kanssa jonkun asian. Siinä on juttuna se, että se täytyy olla sellainen, että sitä oikeasti pystyy tehdä usein ja jatkaa pitkään. Jos laittaa tavoitteen, joka on sellainen massiivinen monen kohdan keissi, että nyt mä teen tämän ja tämän ja tämän, jotta saisin sitten vaikka 8, niin se menee ehkä 2 iltaa, 3 iltaa, korkeintaan viikko, ja sitten siihen väsyy. Mutta sen sijaan, jos laitat tavoitteen, että teen joka päivä 5 minuuttia, niin sä jaksat jatkaa sitä viikon ja 2 ja kuukauden, ja sitten tulee rutiini. Kohta ei edes huomaa, että tekee. Silloin voi asettaa uuden tavoitteen. No, tää liittyy siihen, että jos haluaa, että joku muutos tapahtuu tai joku kehitys tapahtuu, niin silloin täytyisi pitää huoli, että se ympäristö on sellainen, että se tukee sitä tavoitteen asettelua ja sitä muutosta ja sitä toimintaa, mitä on tekemässä. Ja yksi sellainen tosi tärkeä asia on koululaisilla se, että se paikka, missä tekee läksyjä, niin se tukisi sitä toimintaa. Ja sehän tarkoittaa sitä, että siellä on kyniä, jota ei tarvitse etsiä, terottimia, viivottimia, paperia, vihkoa. Kaikki ne tarvikkeet, mitä tarvitaan niiden tehtävien tekemiseen. Siellä on laskimia ja niin edespäin. No se toinen asia on sitten se, että siellä voi olla paljon muutakin. Siellä voi olla karttoja tai jotain sellaisia asioita, jotka tukee esimerkiksi juuri sitä jaksoa, mitä ollaan tekemässä tai mikä on tullut. Tai sitten se, että siellä on sellaista mielialaa nostavia asioita. Ja silloinhan se tarkoittaa, että siellä on asioita, jotka liittyy jollain tavalla harrastukseen, asioihin, joissa sä oot hyvä. Ja sitten se, että meillä on olemassa kaikenlaisia linkkejä, josta me voidaan tehdä asioita. Oli sitten pelilinkkejä tai sitten ne on jotain sellaisia, missä on vaikkapa muistiinpanoja tai videoita tai jotain muita tällaisia opetusvälineitä tai opetusvideoita tai opetukseen ja oppimiseen liittyviä linkkejä. QR-koodi on aika hyvä siihen. Ja jos siellä on jotain sellaisia QR-koodeja siellä seinillä, niin ne on siellä helposti luettavissa ja helposti omaksuttavissa. Ja sillä tavalla siitä opiskelunurkkauksesta pikkuhiljaa muodostuu sellainen, että siellä on käden ulottuvilla asioita, jotka edistää sitä oppimisen tekemistä ja oppimisen toimintaa. Ja siitä muodostuu myöskin sellainen paikka, puhutaan tällaista ehdollistumisesta. Ehdollistuminen tarkoittaa sitä, että tavallaan asiat lähtee päälle käyntiin. Melkein jos sä laitat TV:n päälle, niin siellä lähtee ohjelmat rullaamaan. Niin kun sä istut siihen opiskelupaikkaan, niin sä oot jo siinä moodissa. Sä oot siinä olotilassa, jossa alkaa tapahtua vähän itsestään asioita. Ja heti kun alkaa näin tapahtua, niin se on merkki siitä, että sulla on tosi arvokas paikka, joka edistää sitä, että sun on helppo tehdä asioita, jolloin tapahtuu edelleen siinä oppimisessa monta arvokasta asiaa. Monisanainen taas, mutta toivottavasti sait tästä selvää. Näin, jatketaan. Moi!